Heippa kaikki ja tervetuloa Kauneustuben YouTube-kanavalle. Mä oon Nella Törnroos ja mä näytän teille tänään, miten tehdään täydelliset surffikikkurat ihan superhelpolla tekniikalla, johon ei tarvii lämpöä ollenkaan. Saa käyttää, mutta sitä ei todellakaan tarvita. Ja mä hyppään nyt sit suoraan tutoriaaliin. Aloitetaan ensiksi harjaamalla hiukset. Niitten ei tarvii olla täysin niin kun harjattu. Siis mulla on täällä sillä lailla, että mä näin harjasin, sit mä tein mun meikin ja näin, että mä voisin jo periaatteessa alkaa tekemään, mutta mä nyt harjaan nää vielä kerran läpi. Ja sit mä teen mulle tommosen niin kun rennon keskijakauksen, eli en nyt ota hirveästi mitään stressiä siitä, että onko se ihan keskellä vai missä kohtaa se menee, mutta tehdään nyt vaan näin. Näin. Sitten mä pistän toisen puolen pois hetkeksi. Näin. Näin. Sitten mitä mä teen, niin mä jaan tän kahteen osaan, eli mä otan tän niin kuin yläpuolen hiuksista. Näin. Ja sit mulla on myöskin tää alapuoli täällä. Ja mikä tässä nyt on aika tärkeetä, on se, että yläpuolen hiukset jäis vähän tai että täällä olisi pikkasen vähemmän hiuksia kuin tässä alhaalla. Eli koita tehdä ositus sillä, että alas jää enemmän hiuksia. Ja sitten seuraavaksi me otetaan Evo Salty Dog Salt Sprayta. Mä sitä ravistan ja sitten mä ihan... Ai niin, se mä olin vielä muuten mainita. Mä en pitkään kauan tehnyt näköjään hiustutoriaalia, kun unohtuu näin hienosti. Mä oon siis pessyt hiukset ja tää on aika kostee, että mulla on niinku latva on kuiva, mutta tää on täältä kerroksista kostee. Ja just se sillä kannattaakin tehdä, että kosteeseen tukkaan lähtee. Oho, nanaama pieni yskä. Niin mä nyt vaan suihkutan tänne tätä suolasuihketta. Ja sen jälkeen mä teen tähän alas letin. Ihan tavallisen kolmen osan letin, eli jaan tän alla olevan tukan kolmeen osaan. Ja letitän alas. Sitten mä en nyt vaivaudu laittaa tätä millään ponnarilla kiinni, vaan mä jätän sen auki näin. Ja sit mä lasken nämä hiukset, jotka mä äsken erottelin tosta päältä, niin mä lasken ne tänne ja suihkutan tähänkin osioon nyt sit suolasuihketta. Ja tämän mä jaan kahteen osaan, joista mä teen molemmista tavalliset kolme letit. Ja nämä mä haluan letittää aika sillai löysästi, ettei tuu mitään liian tiukkaa kiharaa. Ja nyt mä en taaskaan laita sitä kiinni ponnarilla, vaan mä jätän sen tohon auki. Ja mä letitän tän toisen ja pistän siihen vähän lisää suolasuihketta. Ja nyt kun mulla on kolme lettiä tällä puolella, niin mä letitän nämä kolme lettiä yhteen. Ja nää, kun letittää yhteen, niin voi letittää aika tiukasti. Että tulee varmasti sit siihenkin semmonen tietynlainen kihara. Ja sit kun päästään loppuun, niin otetaan meidän ponnari, pistetään se kiinni ja annetaan olla. Ja tehdään toinen puoli täsmälleen samalla tavalla. Mutta mä teen tässä lopussa vielä semmoisen jutun, että mä käännän noi latvat noin, että niihinkin tulee pieni semmonen kaarre. Noin. Ja nyt kun on molemmat puolet letitetty, niin nyt sit vaan annetaan näiden hiusten olla niin pitkään kuin pystyy antaa olla. Jos haluaa nopeuttaa prosessia, niin käy kuumalla ilmalla föönaamassa hiuksia. Ja näiden ei siis tarvitse tulla täysin kuivaksi, mutta niiden täytyy saada siis olla siinä asennossa, jotta se kihara ehtii siihen muodostua. Tai sitten niitä täytyy ehtiä saada se lämpö, koska se lämpö justiinsa auttaa sitä tukkaa sit jäämään siihen muotoon, kun se on nyt laitettu
Ja tota niin, mä tuun sit hetken päästä takaisin. Mä aion varmaan mennä tekee vähän ruokaa. Mä aion föönaa näitä myöskin pikkasen. Ja mä tuun sit takaisin, kun mä avaan nämä, niin näette, millaiset kiharat näistä tulee. No niin, nyt tässä on itse asiassa mennyt ehkäpä 1,5 tuntiakin, niin nyt mä otan nämä ponkut pois. Mulla ei oo hiukset kuivunut vielä, mutta nyt mä vaan avaan nämä kuitenkin. Ja kuten näkyy, niin täältä alkaa paljastumaan kivaa kiharaa. Näin, nyt kun meillä on nämä kiharat, niin laitetaan vähän lisää suolasuihketta. Ja sitten vaan tälleen niinku puristellaan näitä kiharoita. Ja näin tehdään täydelliset surffikikkurat. Kiitos oikein paljon, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit tästä videosta, niin muista jättää videolle peukkuja. Ja muista myöskin jättää kommenttia tuossa videon alapuolella ja kertoa, mitä tykkäsit tästä videosta. Jos et ole vielä tilannut Kauneustuben YouTube-kanavaa, niin teethän senkin ihan viipymättä. Kauneustuben kanavalle tulee joka perjantai video, uusi video, ja tota niin, se on aina jonkun eri kauneustubettajan tekemä. Eli kannattaa ehdottomasti siis tilata Kauneustuben YouTube-kanava. Ja kaikki mun sosiaalisen median linkit ja muun muassa mun YouTube-kanava on linkattuna tuossa alapuolella, jos haluat nähdä lisää vaikka tai niinku just nimenomaan kampaus tai meikki tai ylipäänsä siis kauneusaiheisia videoita multa, niin tosiaan linkki on alapuolella. Mutta tähän päättyy tämä tutoriaali, niin mä sanon teille heipat!